Morjens, mä pelaan Serkun kanssa Minecraftia. Sitten, mikä versio mä tehdään? Otetaan meidän. Ok. Sitten on vähän pelattukin jo. Vähin on vähän ja vähän. Aika paljon itse asiassa. Mikä se oli? Tämä. CNRN. Zombit. Miksi se on luola? Ei oo, se on painettu, me ei olla kyllä pelattu meinaista. Pelataan zombeilla. Joo, helppoa. Niin. Helppo se kun on ollut. Meillä on kyllä hirveän hyviä pelaajia. No, kyllä me zombeilla pärjätään. Mutta mä oon nyt taas mettässä. Zombitkin on tää, voi. Hei muuten, Kristian. Ei lumouks mulle sen mun timanttimiaka? Ai niin, tässä on lähellä se kylät, niin ne tietää sen. Ootusarkku. En mä ota täältä, kun nää pyyt vaan. Joo, ota vaan. Sitten mä tän yli. Where are you? Tulossa. Netherportaaliin. Muistatko mä eksyin sinne? Oli kyllä hienoa etsiä. Ja vaan etit, mä oon tää joo. Tuolla on se temppeli. Tuolla. On siitä suoraan sinne. Juu, mä muistan, siellä on se meidän iso puukasvatus. No, täällä on skeletonia. Mitä mun piti tehdä? Lumoussa sun hetkinen. Niin, mun timantti. Mikä sun timantti? Miekka. Ja hakku. Niin, ai niin, se on lumottu jo. Mulla on sieltä jo. Meillä mitään timanttia, miekko ja hakut meillä. Ai niin, hakut. Mulle se, joka ei käytetty kertaa. Niin. Hei, täällä on nyt zombe. Mennään tänne peristä. Sitten mulla menee. Mulla on vähän nälkä. Joo. Ei meillä on muuten 5 timanttia. Onko? Oh. Tehdäänkö miekat? Ei. Molemmille. Meillä jää Joo, silti tee vaan. Jätetään timanttia sitten vaan. Niin. Joo. Otatko sä timanttimiekat? Juu. Tällä alla yksi. Joo, kiitos. Ei, missä se mun timanttimiekka? Se on sulle. Ai hakku vai? Niin, hakku. Mä oon lumotta. Ei. Paljon sulla on niitä lumoa? Ei, siellä oli 8 just. Paljon sulla on tasoa? Mä en vielä lumoa. En mäkään. Käydään hakkaas vähän noita. Tai no jotain. Zombeja. Niin. Pitäis mennä tonne kaivokselle vähän. Joo. Hetkinen. Enää hetki, mä käyn tuossa, kun mulla on vähän. Ai niin, muuten ruokaa pitäisi tässä. Ruokaa. En tiedä onko meillä. Onko meillä ruokaa? No. On tää yksi pyhy, joka on... Mullakin on. Mä en nyt paljon niinkö ruonnuttua. Mä käyn nyt tai rahakkaas. Saadaan pyhyjä. Tuohon tuohon. Mä tarvitsin vähän ruokaa meidän. No just sen takia mä tässä pakkaan. Meidän koijat on. Meidän pitäisi siirtää nää. Meinaa just sieltä temppelistä saadiin nuo maraktit ja TNT. Me tarvitais yksi chesti. Mä sain 3. Chesti. Niin, 6 chesti meinaa. Onko meillä tilaa enää? Kato. Meinaa, mä haen tossa maraktin tuolla. Joo. Tää ei juokse tää ukko enää. Aika hyvä. Ei. Otan tuon aina. Joo. Joo. Let's go. Oota nyt, onks tää hiiltä on? Hei, mä menen tonne. Mä menen tänne. Tarvitsee pistää ruokaa. Älä mennä Netheriin vielä, kun sulla ei edes ruokaa. Onks meillä missään tehty ruokaa? Ei. Tää mennään vaan hakkaa. Hakkaa ruokaa. Joo. Hakataan lehmät. Eläimet. No, olkoon. Ei, täällä on 5 Hevosistahan ei täällä saa on 5 mitään. leipää ja zombiliaa ja kanaa ja paistettua kanaa. Raakaa pihviäkin 14.
Raakaa. No on mulle siitä vähän. Me paistaa ne. Paista. Venä, ota tosta noin pihyt. Hei muuten, mulle pitäisi antaa ne panssarit. Muistatko? Ne panssarit. Panssarit. Eikö sä muista, mulla oli kengät täällä. Niin on. Mutta onkohan ne tää meillä, mä tipun kerran laavaa? Ei oo. Mä teen uudet. Uudet. Mä teen sullekin nuo. Mä teen kaikki rautavarusteet. Käy. Joo. Mä teen sullekin. Teen nyt. Ei mitä mä tehdä. Ei hitto, ei riitä, mä otan lisää. Leipää. Meillä mennään rautaan kyllä Mä riittää. hakkaas noita viljaa. Eiks mulla tähän ei riittänyt enää? Niinkö? Ei. Tähän. Mä en muista enää. Siellä on nyt 1 rautapanssari. Joo, eli tohon ja sitten tohon. Eli missä oot? Pistän tää niinku tää meidän design farmi, tai pikkufarmi. Eli tästä 1. No, mä pistän itselleni. Niin. Siinä. Onko siellä meidän tuolla... Mulla on muuten rautakengät. Onko? Anne takas. Mä vien ne sinne. Muuten mut sulla on vähän kuluneet, niin otan ne niin tuolla. Mä pidän näitä kuluneita vielä. Joo, onko sulla sitten onko siellä meidän kaivoksella vielä rautaa? Häh? On. Kaivoksella rautaa pitäis. Miksi täällä on possu? En minä tiedä. Sai? Mä pistän uuniin. Saiko lampaista mitään lihaa? Ei saanut. Ei. Joo. Toi. Joo. Sitten Ani mun piti tehdä leipiä. Ja sitten mä zombilihaa. Miksi? Olisitko sä halunnut leipää? Joo, mielellään. Mä voin tuoda ne kyllä sitten kaivokseen. Joo, mä menen kaivokseen. Niin. Tapas. Mä tuon täältä ruokaa. Ei hitto. Missä oot? Tänne. Mä sain vähän nahkaa. Missä se kaivos oli? Siinä on se... Missä sä ne oot? Mä oon täällä. Ai niin, se on tuolla päin. Niin. Tuo. Toi... Pitikö mun tuoda sulle ruokaa? Juu, tuot tänne kaivokseen. Onko siellä ei ole muuten tortseja? Mulla muuten ei ole yhtään. Eiks mä jätin sinne? Mä otan ne. Mä jätin sulle sinne Mulla on stackin. tää 2 stäkkiä jo. Hei, mulla oli se 1 stack. Joo. Mennään sinne kaivokseen. Joo, mä menen sinne. Mä tuun. Eikö siellä ollut No, laulu? pidetään lakastaa. No, se pukaa välissä. No mä oon ainakin ihan kuluneet. Miten? No, ei siellä ollut. Miksi sä muuten syö sitä zombilihaa heti? Olisit syödä se heti pois. Se on ihan turhia lihaa. Ei tää Jos on... mä oon turhia, niin kai mä heitän pois. Ei mut siis... Oliko tässä jotain? Ottaa hiljaa. Joo. Ai niin tossa alussa oli heti. Mä oon Täältä. Joo. Mä en pysty juoksemaan täysin. Miksi? Oh. Muista, että annat se zombe. Oho tuolla hiljaa. Niin, me palataan totta. Tortsit. Tänne. Ai niin joo. Heitä stackinä.
Pitääkö nyt? Ota ruokaa. Joo, mä otan. Tuolla ne. Noin. Saiko se ruokaa? Sain. Lähetään. Ai niin joo. Isä. Ei saa. Sä saat kiinni. Mitä? Sä aina juokset nopeampaa kuin mä. Mä en tajua. Miksi. Hetkinen. Niin. Hetkinen. Kato, mulla on kivihakku. Ai niin, mä sain aloitusarvoa. Mitä nyt? Ai niin, nyt meiltä jäi kaikki koplasta. Kyllä me sitä keritään vaikka. No. Me heittää varata tortsit pois. Pistä ne koplasta nyt peitämästä. Se on löytynyt. Ja sitten semmonen syvä ympyrä tälleen maan alle. Vois tehdä semmosen muun. Mä ruven kaivaa. Sinne sitten kestää, kun mä kaivan tätä yksin. Joo. Lopetetaanko? Joo. Rauhoittaa.